Jes, mä oon Refai, 26-vuotias ja Vantaalta. Mä teen työkseni, mä oon itse asiassa yrittäjä sekä yritysmyyjä. Fiksut naiset saa mut syttymään ja semmoinen oikeasti ulospäin suuntautuneen huumorintajuneen ja semmoinen, joka pystyy ajattelemaan oikeasti vähän nenää pidemmälle, sanotaanko näin päin. Et ne näkee vähän tulevaisuuteen, että ne ei elä semmoista, että minuutti kerrallaan. Et ne oikeasti osaa ajatella vähän pidempään. Ehdoton turn-off on naisessa on semmoinen, että jos se on oikeasti tosi tylsä, eli siis ei ole mitään puhuttavaa. Et jos ei ole kokenut elämässä mitään, mä en nyt tarkoita sitä, että se olisi kokenut mitään välttämättä jonkun miehen kanssa tai jotain tämmöistä, vaan ihan niin kuin, että matkustellut vaikka ympäri Eurooppaa tai kiertänyt maailmaa tai käynyt vaikka reppureissa. Jos se on vaan ollut Suomen rajan sisäpuolella oikeastaan näin, niin ei se mitään, mä vien sen matkalle. Mikä musta on parasta? No se, että mä osaan suhtautua tilanteeseen kuin tilanteeseen ihan niin kuin omalla tavalla. Mulla on tosi helppo puhua, että mun kanssa on tosi helppo puhua ja mä oon hyvä kuuntelija. Niin ehkä se hyvä kuuntelija ja tämmönen positiivinen kaveri näin, niin se on ehkä parasta. Huono puoli musta on se, että mä en pysty olla kotona vapaana päivänä pitkään. Mä haluan oikeasti päästä ihmisten ilmoille. Mä tykkään olla ihmisten kanssa. Jos on vapaa päivä, niin mennään ulos. Joo, raha vai rakkaus? Mitä jos ottaisi molemmat? Mistä mä haaveilen? No mä haaveilen siitä, että joskus perustan sitten hyvän perheen ja mulla olisi hyvä ura, duuni olisi ihan kunnossa ja mahdollisesti, jos tulee poikalapsi, niin teen sitä sitten ammattifutari. Miten pidän huolta mun ulkonäöstä? No säännöllisin ajoin käyn oikeasti parturissa ja mikä sille mahtako hyvät geenit? Mä seuraan maailman tapahtumia enimmäkseen sosiaalisen median kautta, niin kuin varmaan kaikki itse asiassa muutkin seuraa. Mutta ehkä Instagram on semmoinen, niin kuin mitä päivittäiskäytössä on. Ja sitten on Twitteri ja sitten ehkä Facebookia käytön kanssa.